Jyrki tässä Värepedalilta, moikka! Demoamme nyt teille uutta Dirt Futsiamme ja välineinä käytämme Fender Telecaster kitaraa ja Voxin AC15 vahvistinta. Eli tämä kompakti pedaali sisältää seuraavat tavanomaiset säädöt. Gain-potikan ja volume-potikan sekä vähän epätavanomaisen säädön smooth-potikan, josta kerron tuota pikaa hieman lisää. Sen lisäksi tässä on True Bypass kytketty jalkakytkin. Tämä toimii paristolla tahika sitten virtalähteellä. Tänne voi kytkeä sen. Ja ulkokuoren erinomaisuudesta vastaa hiekkapinnoite, aitoa hiekkaa. Ja sen lisäksi sitä on hieman ehostettu sitten tämmöisellä glitterpölyllä. Kaikki kaiverrukset on tehty käsin ja ne ovat, kuten näkyy, aivan uskomattomia. Clean soundi kuulostaa tältä. No niin, lähdetään semmoisella mukavan rouheella rockisoundilla, eli futsi on nollassa ja smoothi täysillä. No niin, sitten lähdetään vähän rauhakkaampiin tunnelmiin, eli futsi on kello 11 ja smoothi täysillä. No niin, ja sitten mennään edelleen vaan raaempaan suuntaan ja futsi kello 14 ja smoothi täysillä. No niin, ja nyt sitten säröä täysillä ja sitten hetken päästä puhdistellaan vähän kitaran volumella tätä pedaalia. Nyt päästään tässä smooth-potikan elämän filosofiaan. Eli tällä pystytään kirkastamaan soundia ja hillitsemään tätä turpoahdettua futs-surinaa. Ja tässäpä seuraavassa demo siitä. Dirtin sisällä on myös portaattoman säädön mahdollistava BIAS-säätö. Huhhuh ja vautsi. Tää on minun mielestä parasta futsia. Jos minä olisin sinun housuissasi, kuten en oo. Mutta jos oisin, niin minä ostasin tällaisen kyllä. Helpointa sinun siis on ostaa se. Ja niin tässä välissä vielä haluaisin painottaa kumitassuja, koska ne on täällä.
Ja me on ne sinne laitettu. Niin, haluaisin painottaa, että tämmöisestä osoitteesta se helpoiten pääset sen ostamaan. Alla näkyy osoite vare.tilaukset@gmail.com. Ja sinne kun laitat meille viestiä, niin me tehdään sulle tollanen ja toimitusaika ei ole kovin pitkä. Niin kiitoksia vaan katselusta ja onnea tilauksen tekemiseen.